urheilijat ovat joutuneet kilpailua käymään. Siinä lähinnä Henkkeli ja hänen vieressään Kaisa Mäkäräinen. Ja kauan odotettiin tuota lähtölaukausta. Siellä se tuli. Ja näiden MM-kisojen viimeinen matka on lähtenyt liikkeelle. Joo, tämä on nyt sitten meidän viimeinen mahdollisuus ottaa täältä kisoista jonkinnäköistä kasvojen pesua mutta kuitenkin jotenkin tuntuu on sellainen, että kyllä aika nappiin pitää Kaisan onnistua, jos tuosta niin kuin mitaleille yltää, mutta tärkeintähän olisi mun mielestä se, että tulisi kunnollinen kasvojenpesu ja hyvä sijoitus ja ehjä suoritus, jolloin itseluottamus sitten viimeisen Hantimansiskin kisoihin ja sitten tietysti kohti ensi vuotta niin säilyy. Jos tässä niin tulee epäonnistuminen, niin kyllähän se koettelee niin itseluottamusta todella kovasti. Mutta ajattelepa Björn Ferryä. Ei kisat mitenkään erinomaisesti, mutta viimeisessä kisassa MM-hopeaa. Niin, nämä on 4 vuoden kisat on sellaisia, että tässä kyllä tämä pitäisi saada niin kuin kunnolla käyntiin. Eli tuosta makuammunnasta 2 pitää selvitä kunnolla, että se on kyllä ehdottoman tärkeää, että heti jos joutuu niin kuin takamatkalle, niin se on silloin vaikeata nousta. Kaisa Mäkäräinen on aloittanut ihan kohtuun napakasti, on siinä kärkiryhmässä, eikä ihan häntä päähän ole jäänyt myöskään sitten Mari Laukkanen. Laukkanenhan lähti sieltä takarivistä, numero oli 27. Noiner näyttää aloittavan kaikkein napakammin ja siinä on Berger, Domracheva ja Mäkäräinen ihan sitten tuntumassa tällä ensimmäisellä kilometrillä. Erittäin hyvin on aloittanut myös Selina Kasbarin, sveitsiläinen, joka on myös siinä kärkiryhmässä. Domracheva tykkää mennä ihan omaa uraansa. Liukuu selvästi pidempään kuin muut, että vaikea päästä samoihin askeliin, että hän sillä tavalla hakee selkeää väylää hiihtää. Tuossa miesten kisassa nähtiin jo, että kalustolla tulee tänään eroja, että on tärkeää, että myöskin suksi toimii. Mäkäräinen on ottanut siellä Domrachevan kannan ja se onkin oikein sopiva paikka, nimittäin Domracheva kyllä menee sellaista vauhtia tässä lähikuvassa juuri Mari Laukkanen ja hänen takanaan sitten Norjan Elise Ringen. 2,5 kilometrin hiihtoosuus siis on tässä yhteislähtökilpailussa aina ennen ampumapaikkaa ja ampumapaikkojen välillä tietysti, kun kokonaismatka on sitten tuo 12,5 kilometriä. Ja ampumajärjestys on se päivältä tuttu, eli makuu, pysty. Kyllä tuossa 2 tämän hetken kovinta hiihtäjää, Noiner, Domracheva, ovat aloittaneet kyllä räväkästi, että päinvastoin kuin miehissä pikkusen passaillaan alussa. Tosi tänään miehet hiihti myöskin kovaa alusta pitäen. Nyt on kyllä naiset lähtenyt kyllä vauhikkaasti liikkeelle. Domracheva vie joukkoa, Berger ja siinä on sitten hänen edellään vielä Noiner. Sitten tulee Synnöve Solemdal. Mäkäräinen tällä hetkellä on 7. tuossa kuitenkin kärkiletkassa. Olga Zaitsevan numero on tänään 8. Kyllä, ja Mäkäräinen siis numerolla 9. Ja Mäkäräinen siellä taitaa olla. Kyllä, hän on siellä Vitasemerenkon takana. Mäkäräisen tunnistaa tuosta sinipunaisesta hiihtoasusta. Domracheva 1. Noiner, Berger, Zaitseva, Solemdal, Selina Kasparin edelleenkin kärkiryhmässä hyvin mukana. Vitasemerenko, Svetlana Sleptsova ja Mäkäräinen tuo vajaat 4 sekuntia Domrachevasta 9. Ja Laukkanen on 24. 12,6 sekuntia keulasta. Ja siinä juuri Laukkanen kuvan alareunasta häviää näkyvistämme. Tuossa näkyy hyvin, kuinka rakeista tuo lumi on, kun vettä sataa siihen, niin se on ihan nuo lumirakeet tai nuo muruset, niin ne on ihan vesipintaisia. Tuossa hiihtoosuudella väliaikapisteiden väli on vain 400 metriä. Seuraava väliaika tulee 1,8 kilometriin sitten. Ja
Siinä Synnöve Solemdal aivan Domrachevan kannassa. Solemdalin kisat aikaisempaan kauteen nähden ovat olleet aika vaisut sijoitukset. 32., 24. ja 39. Mäkäräinen 8. Tuon vajaat 5 sekuntia ykkösenä taivaltavasta Daria Domrachevasta. Helena Ekholm yllättävän kaukana 18, mutta ei hötkyile. Joo, kyllä ampuu niin tarkasti ja tietysti ei hirmu nopeasti. Hän on kyllä lukee tilanteita hyvin, että hän on yleensä sellainen hiihtäjä, joka kiihdyttää loppua kohti vauhtia. Laukkanen 26. ero kärkeen 15 sekuntia. Tura Berger on ottanut kärkipaikan Domracheva viedellä. Hänen takanaan Solemdal, Noider sitten Bergerin takana ja sitten siellä on Zaitseva tuon Solemdalin takana ja sitten Vita Semerenko, joka on tuonut Ukrainalle sen pronssisen mitalin. Se on Ukrainan ainut mitali. Ranska siirtyy tänään mitalitilaston kärkeen, kun Martin Fourcade otti voiton miesten yhteislähtökilpailussa. Ranskalla yhteensä 3 kultaa, 4 hopeaa, 7 mitali kaiken kaikkiaan, kun yhteislähtökilpailussa naiset lähestyvät ensimmäistä ampumapaikkaa ja sehän on makuupaikka. Taulun halkaisia 4,5 senttiä, ampumamatka 50 metriä ja näistä kuvista näette, että vettä vihmoo tällä hetkellä Ruhboldingissa ihan riittävästi. Ei ole mitkään urheilijan kannalta miellyttävä kilpailusää, mutta ei se auta. Se on kaikille sama. Domracheva siirtyy kuitenkin ykköseksi, kun ampumapenkka lähestyy, niin kuin tätä ampumapaikkaa ampumahiihtokielellä sanotaan. Ja sinne tulee myös sitten Kaisa Mäkäräinen ja sitten vielä häntä päästä Mari Laukkanen. Ja lähes rukousasentoon vaipuvat saksalaiset, kun Noineria katsovat. Zaitseva meni ihan väärään paikkaan. Noinerille tulee kierros, se on ihan selvä. Jos Mäkäräinen aloittaa nyt hyvin, ei ensimmäinen ainakaan mene ohi. Noinerille tulee kierros, Mäkäräiseltä 3 alhaalla, 4 alhaalla, 5 alhaalla. Kaisa Mäkäräinen aloittaa kilpailun hyvin, kaikki 5 taulua alas 5 patruunalla, kun esimerkiksi Noiner joutuu kierrokselle, kuten Olga Viluhinalle tulee ainakin 2 kierrosta, Sleptsovalle 2 kierrosta, Widsonille peräti 3 kierrosta, Laukkaselle tulee myös kierroksia, joten vähän heikosti alkaa Marin kilpailu. Marille 2. Kaisa ei ole kuitenkaan kärkikymmenikössä. On 6. 6,7 sekuntia. Joo, multa puuttuu taas tästä taulusta, kyllä. Hoho, pelästyy jo, että mihin jäi. Tästä puuttuu nimittäin Mäkäräisen nimi tästä mun ruudultani ja ajattelin, että voihan kauhun vallassa olla jo, että miten tässä nyt näin kävi. Mutta Kaisa Mäkäräisen avaus, hyvä. No kyllä se oli hyvä. Tuosta on kyllä hyvä jatkaa kilpailua, että tuo antaa niinku hyvän lähtölaukauksen, että täällä näin Kaisalla on ollut just epäonnea tuossa ensimmäisessä ammunnassa, jossa niitä ohilaukauksia on tullut ja se vie kyllä vähän pohjaa pois kisalta. Svetlana Sleptsovalle 2 sakkokierrosta, kuten Olga Viluhinallekin, ja Mari Laukkanen on myös siellä sakkokierroksilla. 28 naista on mennyt jo tästä väliaikapisteestä. Laukkanen 29. 2 ohilaukausta Laukkaselle. Ero kärkeen minuutin ja 14 sekuntia. On siirrytty toiselle hiihtolenkille. Siinä Berger ottaa vähän juomaa ja tässä vilahti sitten Kaisa Mäkäräinen kuvista. Mites Henkelin avaus oli? Hän 0 varmaan, koska nollat. On 9. Oli tuossa Kaisan perässä ihan tuossa. Joo, nyt heräsi tämä minunkin kuvaruutuni ja näin Mäkäräisen nimi sinne putkahtaa Tiina Bachmannin kanssa samalla sekunnilla. Tässä Sivdata-järjestelmässä on hauska juttu, aina kun tulee tasan menevät, tulee tasa-aika, niin silloin toinen nimi jää hyvin useasti pois ja nyt kävi taas sama temppu. Mäkäräinen ja Bachmann, saksalainen siis, samalla sijalla. Myöskin Domracheva joutui kierroksille, että hän hiihti tuossa Noinerin perässä, että todennäköisesti
kierroksella. Joo, yksi kierros Noinerille sekä Domratsevalle. Ero kärkeen reilut 20 sekuntia, sijoitukset 17 ja 18. Mutta Helena Ekholm, niin kuin todettiin, aloitti rauhallisesti hiihtoosuuden ja sitten on vain tuon 7 sekuntia Bergerin perässä, kun lähdettiin tälle toiselle hiihtolenkille. Berger ja Solemdal. Ja sitten siinä samassa rykelmässä myös Tiina Bachmann. ,9 kilometriä on sitten se seuraava väliaikapiste, johon tällä toisella lenkillä tullaan. Siinä näkyy myös Kaisa Mäkäräinen tässä joukossa. 7. Mäkäräinen. Solemdal, Berger, kaksikko kärjessä. Sitten Brunet on Bergerin takana, Bachmann on Solemdalin takana ja Bachmannin takana sitten Helena Ekholm. Kaisa on joutu pikkusen tuossa sumppuun, että joutui tosi kapealta luistelemaan kuokkaan, että pitäisi hakea kyllä selvästi jono, ettei joudu niinku kaventamaan tuota luisteluasentoa. Mutta nyt ihan mukavasti siinä Bruneen kannassa kärkikuusikossa. Eli 5. vain tuon vajat sekunti johtavasta Solemdalista. Eli Synnöve Solemdal, Tura Berger, norjalaiskaksikko aivan samalla sekunnilla kärjessä, sitten Marie-Laure Brunet. Reilut sekunti sitten Bachmann, Mäkäräinen 5, Ekholm 6, Doriana Habert 7, Andrea Henkel 8, sitten Veronika Vitkova, Elise Ringen, Olga Zaitseva, Jana Gerekova, Novakovska, Ciemniak ja Gregorin. Domratseva 15 ja Noiner 16, mutta erot kärkeen enää alle 10 sekuntia. Mutta joutuvat kuitenkin kyllä vähän kovaa. Se on juuri näin, että ei se ilmasta ole tuo Sakkoringin kiertäminen, että mieluummin sieltä pysyy pois. Tässä lähikuvassa sitten Synnöve Solemdal ja hänen takanaan Kaisa Mäkäräinen ja sitten Helena Ekholmin pitkä hahmo keikkuu siinä Mäkäräisen takana. Berger vie tätä toista ryhmää, Bachmann, Brunet ovat siinä seuraavina. Nyt Solemdal yksin kärkeen, Berger, Mäkäräinen, Bachmann tässä letkassa käännytään tuohon seuraavaan alamäkeen. Kaikki suosikit on tuossa kärkiryhmässä nyt mukana, että kun Noiner ja Domratseva ajoivat tuon keulan kiinni, niin siinä on nyt kyllä kaikki. Veronika Vitkova on aloittanut ihan hyvin, tsekkinainen, kuten Slovakian Jana Gerekovaakin. Sen sijaan Anastasia Kuzmin ampuu yhden kierroksen, on vasta 19 tällä hetkellä. Nyt Kuzmina ei pystynyt nousemaan tuolta, vaikka on hyvä hiihtäjä, niin ei pystynyt Noinerin ja Domratsevan vauhissa tulemaan tuohon kärkiletkaan. Ranskalaisnaiset, jossa tuossa Bachmannin perässä tässä lähikuvassa on Marie-Laure Brunet ja sitten numero 11 on Marie-Doran Habert. Siinä on jo Domratseva ja tässä menee Andrea Henkel. Näin tämä pitkä letka luistuttaa suksia ja siinä kaatuu. Oliko se Berger ja siinä Kaisa pystyi välttämään sen. Kaisa ohitti ja siellä on useampikin. Siellä on Ekholm kumossa, Gerekova, molemmat ranskalaiset kaatuvat tähän rytäkkään ja Kaisa selvisi erinomaisesti tuosta. Sisäkautta pääsi livahtamaan ohi, kun lähestytään sitten toista ampumapaikkaa ja tässä sitä kurvia on, sauvoihin mennään ja sauvojen yli ja Domratseva selvittää sen paikan ja samoin Noiner, sinne menee myös venäläisnaisista, taisi olla Viluhina. Olipa aika tälli. Ja paljon meni siinä aikaa. Berger selvisi siitä, se oli Solemdal, joka siinä ensimmäiseksi kaatui. Mutta nyt toinen ampumapaikka. Berger, Mäkäräinen, Domratseva, Ringen, Vitkova, Henkel ja niin edelleen. Hiljaisuus on läpitunteva. Berger aloittaa. Kaisa vielä vilkaisee tähtäinten yli. Pystyy kuitenkin pudottamaan ensimmäisen, toisen
Kaisa ampuu nyt todella hitaasti, mutta ei siinä hätää. Pudota vaan kaikki, Kaisa. Vielä yksi. Ihan rauhassa, Kaisa. Ei kiirettä. Ja se putoaa. Erinomainen asia. Kaisa Mäkäräinen. Kiitos vaan siitä rauhallisesta ampumasuorituksesta. Mäkäräinen pudottaa kaikki taulut makuulta. Kaikki taulut alas ja on mukana tässä kilpailussa aivan täysin rinnoin. Berger siirtyy, on edelleenkin kärjessä. Vitkova nousi kakkoseksi. Mäkäräinen on 7. vain 6,7 sekuntia Bergeristä. Tää menee hyvin, Jan Marmo. Siinä on hyvä letka nyt, tuossa on hyvä mennä ja siellä on tuollaisia kolareita kyllä ei toivo, mutta siinä nyt aika monta huippua osui tuohon kolariin, että se on kyllä harmittavaa. Yksi yllättäjä oikeastaan vielä siellä kärkipäässä tällä hetkellä keikkuu. No Veronika Vitkovaa pidän kyllä pienenä yllätyksenä, että on tässä vaiheessa kakkosena, mutta Veronika Novakovska-Ciemniak, puolalainen, 0 ammunta tähän mennessä. Hän on 5. Eli se ringen 6. myöskin. Joo. Annan kyllä periksi siinä, että kyllä ei ringen eikä tässä vaiheessa uskon olevan näin korkealla. Ja tässä se kärkiporukka ja kärkiletkä menee. Ja nyt Kaisa muutama terävä työntö siihen seuraavaan nyppylään, niin olet siinä samassa ryhmässä mukana. Helena Ekholm joutui tuohon kolariin ja sitten vielä ampui yhden kierroksen. On putos aika kauas. Neuner ampui myös kierroksen, on 14, 24 sekuntia keulan perässä. Ja Henkel ampui myös kierroksen, on 15. Bachmann 16. Bachmannkin joutui siihen tälliin. Ekholm 18. Kuzmina 17. Solemdal 19. Vitasemerenko oli myös siinä rytäkässä. Hän on 20. Harmillinen tälli. Ja Synnöve Solemdal oli se murheellisen... Mari Laukkaselle tuli yksi kierros. Toiselta makuupaikalta. Laukkanen ei ole 28 parhaan joukossa. Michele Ponzalla, italialaisella, joka on normaalisti hyvä ampuja, niin on sujunut aika vaatimattomasti molemmilta paikoilta kierros. Hänellä varmaan on sairautta, koska eilen ei hiihtänyt naisten viestissä, että en usko, että pelkkää taktikointia. Aivan. Täällä menee kärkijoukot. Se on selvää, että ihan vauhdissa ei Veronika Vitkova tässä porukassa kestä. Domracheva lisää vauhtia. Mari Laukkanen on 2 ampumapaikan jälkeen siellä 29. Yhteensä tähän mennessä jo 3 sakkokierrosta. Ero kärkeen 2 minuuttia 9 sekuntia. Kun kärki menee jo pitkällä 2,5 kilometrin lenkkiä, seuraavan väliaikapiste tulee 6,4 kilometrissä. Tässä menee Teija Gregorin Sloveniasta ja siellä sitten Olga Zaitseva Venäjältä. Ja Neuner tulee täältä kuvan aivan toisesta reunasta. Tässä näin joutuu tekemään aika rajusti nyt töitä. Domracheva on tehnyt pikkusen pesäeroa seuraaviin naisiin ja se toinen nainen, joka tällä hetkellä hänen kanssaan taistelee, on Kaisa Mäkäräinen. Klaus Siebert vilahti kuvissa normaalimatkan maailmanmestari vuonna 1979 juuri näistä maisemista. Daria Domrachevan valmentaja ja Kaisa Mäkäräisen valmentaja istuu ilokseni tässä vieressä. Jarmo Punkkinen seuraa silmäkovana suojattinsa menoa. Miltä se näyttää nyt? No aika komaa ryykäs tuohon nousuun, että otti tuon Domrachevan pienen etumatkan kiinni ja hiihtää kyllä mielestäni nyt hivenen liian kovaa, että vähän maltillisemmin olisi voinut kyllä mennä ja keskittyä noihin ampumasuorituksiin. Ehkä tällä hetkellä itseluottamus pystyammuntaan on niin hyvä, että hän uskaltaa mennä näin lujaa. Toivotaan näin. Mäkäräinen vain 1,5 sekuntia Domrachevan perässä. Sitten Berger vajaat 5 sekuntia. Novakovska-Ciemniak reilut 8. Ringen 9 sekuntia. Sitten Vitkova, Gregorin, Zaitseva. Neuner on nyt 10. 22 sekuntia johtavasta Valko-Venäjän Daria Domrachevasta. Ja se seuraava väliaikapistehän tulee taas ihan 400 metrin päässä. Ja täällä sitten Tiina Bachmann, joka vielä toisella lenkillä oli ihan kärkitaistossa mukana, mutta joutui myös tuohon pienen kolariin. Mutta nyt Mäkäräinen ei ainakaan näytä hellittävän. Haastaa jo siinä Domrachevaa. No nyt jää sitten suosiolla Domrachevan taakse, kun 6,8 kilometriä on takana. Ja tällä hetkellä voittotaistelussa tiukimmin kiinni Daria Domracheva, Kaisa Mäkäräinen, toki Tura Berger, Marie-Laure Brunet
Elise Ringen, Veronika Novakovska-Ciemniak, Veronika Vitkova, kaikilla vielä mahdollisuudet. Ja toki Magdalena Neuner hyvänä hiihtäjänä tuon 21 sekuntia, mutta ei ole ottanut kuin sekunnin kiinni. Eli aika kovaa mennään nyt keulassa. Joo, kyllä on selvää, että keulassa kun on Navratseva, niin silloin mennään kovaa. Ja Mäkäräinen toisena. Nyt Navratseva liuuttaa hivenen pidempään suksia, mutta ei anna Kaisakaan periksi. Hyvin tullaan tätä rajua nousua. Berger siellä takana, Brunet ja Elise Ringen. Tuohon on tullut nyt sellainen vajaan 10 metrin etumatkaa Domratsevalle, mutta tärkeää on, että pääsee yksin laskemaan tuota laskua. Tuossa on kyllä, näyttää olevan aika hankalaa. Näin askeltaa Daria Domracheva ja perässä sitten Kaisa Mäkäräinen. Siinä on parikymmentä metriä tässä tiukassa laskussa. Tietysti se ei anna ihan koko kuvaa, kun Domracheva on jo laskenut huomattavasti pidemmälle kuin Mäkäräinen. Ja näin pitkin sauvoittaluisteluin tulee liuuin Domracheva ensiksi stadionille ja pystyampumapaikalle. Taulujen kokoa on vaihdettu 11,5 senttiin. Matka pysyy entisellään, 50 metriä matkaa taululle. Daria Domracheva, Kaisa Mäkäräinen. Ensimmäinen pystyampumapaikka edessä. Domracheva ottaa ykköspaikan ja Mäkäräinen tietysti kakkospaikan. Sinne sujahtavat ja tuttuun tapaan sauvat siihen jalkojen väliin. Berger, Ringen. Nyt vaan kaikki toivo Kaisa Mäkäräiselle, että kaikki taulut putoaisivat. Domracheva tutusti keskeltä. Kaisa pudottaa ensimmäisen. Pudottaa toisen. Domrachevalle tulee kierros. Kaisa pudottaa kolmannen. Domrachevalle tulee 2 kierrosta. Kaisa on pudottanut jo. Ne kaikki putoaa. Kaisa Mäkäräinen pudottaa. Kuten Marie-Laure Brunet myös kaikki taulut 5 laukauksella. Domracheva joutuu kierroksille. Neunerille tulee jälleen kierros. Kaisa Mäkäräinen on tällä hetkellä maailmanmestaruusmitali vauhdissa. Marie-Laure Brunet ykkösenä. Kaisa Mäkäräinen kakkosena. Ja sieltä tulee sitten Zaitseva. Vitkova on kolmas. 10 sekuntia johtavasta Brunesta. Gerekova ampuu nollat. Gregorinille 2. Palkkalle 2. Tiina Bachmann nostaa sijoitustaan ampumalla nollat ensimmäiseltä pystypaikalta. Mutta kierroksille sitten Nilsson ja Solemdal. Helena Ekholm on vasta nyt ampumapaikalla. 3 ampumapaikkaa takana. Brunet johtaa. Mäkäräinen toisena. Vitkova kolmantena. Zaitseva neljäntenä. Sitten Kerekova, Berger, Bachmann, Novakovska-Ciemniak ja Magdalena Neuner 9. Ero kärkeen Brunehen 36 sekuntia. Ai herran kiesus sentään, kun alkaa jännittää. Kyllä nyt on tunnelma korkealla. Nyt on mitali, se on todella lähellä, mutta niin monta kertaa kun näissä kisoissa on saatu nähdä se viimeinen ampumapaikka, se on äärimmäisen tärkeä. Silloin pitää onnistua. Silloin sinetöidään mestaruudet ja mitalit. Niin ei kannata nyt kyllä vielä nuoleskella yhtään, että tää on ampumahiihtoa, jossa niinku viimeinen paikka pitää ampua puhtaille, mieluiten puhtaille. Yhdellä tietysti sakkokierroksella tulee vielä hyvä sijoitus, mutta jos mitalista taistellaan, niin kyllä nollat pitää vetää. Jarmo, hyvä. Tässä kopeissa on oltu niin monta kertaa vierekkäin. Kyllä asia on ihan selvä mulle, mä tiedän sen, mutta voit kuvitella, että tässä nyt kuitenkin odotukset ovat korkealla. Ja siinä tulee Kaisa Mäkäräinen, kovaa nousua, Marie-Laure Brunet vierellä. Mäkäräinen on parempi hiihtäjä kuin Brunet ja tässä se näkyy. Tässä nousussa Brunet ohitetaan. Sieltä tulee Veronika Vitkova. Todella kova yllätys. Todella kova yllätys, ihan samaa mieltä olen. Ja Kerekova myöskin yllättäjä ja sitten tulee Zaitseva, joka on ja Berger, jotka ovat todella Zaitseva on joutunut haasteellisia. Periksi Kerekovalle. Hän lähti hänen edellään. Berger ja sitten tulee Tiina Bachmann ja siellä takaa tulee sitten Magdalena Neuner. Ei ole Neunerkaan missään nimessä pois pelistä. Ja sitten hänen takanaan on Veronika Novakovska-Ciemniak. Ja sitten täällä kuvaruudun vasemmassa reunassa sitten Daria Domracheva. Mari Laukkanen ampuu puhtaille. No niin, sepä oli hyvä uutinen Marin osalta. Ensimmäinen pysty menee Marilta puhtaalle ja nyt hän
ei nyt juurikaan sijoituksiaan pysty parantamaan tuon kolmannen ampumapaikan jälkeen, sillä sijoitukset Slevtsova on 27. ja Mari taitaa olla 28. kolmen ampumapaikan jälkeen. Kyllä, näin on. Ja tullaan sitten jo täällä, naiset menevät täällä meidän takanamme. Mäkäräinen on ottanut tuolla se vajaan 10 metrin kaulan Marie-Laure Brunehen. Kun tullaan nousuun ja seuraavaan väliaikapisteeseen, hiidetään siis 4. lenkkiä takana hetkisen kuluttua vajaat 9 kilometriä. Pikkusen näkyy tuosta Kaisan hiidosta, että hiihtokunto ei ole ihan sitä, mitä se on ollut parhaimmillaan. Että tuo yläkroppa menee pikkusen liian alas ja silloin se on tuo paine jaloilta pois, että jalka ei ole ihan sitä, mitä se on ollut parhaimmillaan tämän talven aikana, mutta tänään hyvällä ammunnalla on pystytty sitten korjaamaan tuota pientä puutetta hiidossa. Pelle Lindell, Suomen joukkueen johtaja, juoksee siinä vieressä ja kertoilee juuri niitä asioita, mitä tässä vaiheessa on tärkeää kertoa. Nimenomaan mihin menivät laukaukset edellisessä ampumapaikalla. Toki kaikki taulut putosivat, mutta Mäkäräisen kannalta on tärkeää tietää vähän mihin päin ne menivät. Brune 3,6 sekunnin päässä, Vitkova 25,4, sitten Kerekova 28. Saitseva 29, Bachmann 31, Berger 31, Neuner 34 sekuntia johtavasta Mäkäräisestä, kun 8,9 kilometriä on tätä naisten yhteislähtökilpailua takana Ruhboldingin maailmanmestaruuskilpailujen päätöslajia. Joo, tuossa sanotaan nyt, että Brune, joka on tietysti iholla tuossa, on ihan tuntumassa, mutta sitten pahimmat kilpakumppanit tuolla takana niin ovat yhden sakkokierroksen perässä Kaisasta käytännössä, että vielä on mitalimahdollisuus, vaikka ampuisi yhden sakon, mutta ei nyt toivota sitä eikä lähdetä spekuloimaan yhdellä sakolla ollenkaan. Ei missään tapauksessa. 10 metriä eroa. Mäkäräinen edellä, Brune takana, ero edellisessä väliaikapisteessä. Eli 9,3 on tuo 3 sekuntia takas. Darja Domracheva saa siellä kannustuksia, kun menee toiseen suuntaan. Täällä tulee sitten tuo seuraava ryhmä Vitkovan vetämänä. Siinä Bachmann, Saitseva, Kerekova, Berger ja Neuner. Ero on kuitenkin yli puoli minuuttia näillä kovimmilla uhkailla. Toki Saitsevakin pitää muistaa. No on se yli 30 sekuntia Saitsevaankin. Domracheva on 9. Ero kärkeen 41 sekuntia. Tässä menee kärkikaksikko. Kaisa Mäkäräinen, Marie-Laure Brune, jotka taistelevat tällä hetkellä yhteislähtökilpailun voitosta Ruhboldingin maailmanmestaruuskisoissa 2012. Saitsevalla tuntuu olevan, luulin, että tuntuu olevan haluja hyökätä keulaan, mutta Tiina Bachmann tässä kuitenkin kärkipaikkaa pitää ja Neuner tulee sieltä välistä Bergerin rinnalle. Tylysti syrjäyttää siinä Olga Saitseva ja kyllä saksalaiset mielellään näyttävät tällaista tilannetta, missä Neuner ja Bachmann, omat naiset, ovat kärkisijoilla, kun kärkipari Mäkäräinen Brune ovat hetkisen kuluttua jo stadionilla viimeisellä pystypaikalla. Siellä tullaan, tuon eron on sitten Brune napannut kiinni. Kaisa ottaa todella varovasti ton laskun, että se on aika hankala niin kuin nyt on nähty tänään. Kaisa Mäkäräinen, 29-vuotias, viime vuoden takaa jo kilpailun maailmanmestari, vuoden urheilija Suomessa, vuoden ampumahiihtäjä viime vuonna. Tässä Lionel Laurent kaukoputken takana. Ja siinä Kaisa Mäkäräinen. Häntä vastaan Marie-Laure Brune, 23-vuotias ranskalainen. Taistelu naisten yhteislähdön maailmanmestaruudesta käy kuumimmillaan. Brune aloittaa, pudottaa. Mäkäräinen joutuu sakkokierrokselle ja Brune joutuu sakkokierrokselle. Nyt tulee jännää. Nyt tästä kisasta vasta jännittävä tulee, kun siellä taka-ajajat tulevat. Mäkäräisellä vielä yksi ylhäällä. Senhän pudottaa. Mäkäräinen, Brune lähtevät sakkokierrokselle, kun Bachmann, Neuner, Berger, Kerekova, Saitseva ja Vitkova ovat ampumapaikalla. Näiden naisten ei siidä ottaa yhtään ohilaukausta. Vitkova sen ottaa, Neuner ottaa ohilaukauksen. Bergerillä on enää yksi ylhäällä.
Berger on kiinni nyt rajusti. Noinerille 3. Noinerin mahdollisuudet ovat menneet. Bachmannin mahdollisuudet ovat menneet. Mutta Berger tulee taistelemaan maailmanmestaruutta. Mitalit tulee, sanoo Jarmo, kun Kaisa Mäkäräinen säntää nyt hetkisen kuluttua matkaa Noiner sinne kierrokselle. Ja sieltä tulee Mäkäräinen. Näin tulee siihen Bruneen perään. Berger menee, Brune toisena, Mäkäräinen 4,7 sekuntia Tuura Bergeristä. Taistelu maailmanmestaruudesta, se käy tällä hetkellä arvottomana Ruhpoldingin vesisateessa, kun Kaisa Mäkäräinen lähti viimeiselle 2,5 kilometrin lenkille. Kolmantena vain 4,7 sekuntia Tuura Bergeristä. Me tiedämme, että Berger hän on raadon kova taistelija. Joo, Bergeriä ei oikein viimeisellä kierroksella voita kukaan. Bruneen voittamiseen on tietenkin mahdollisuudet. Nyt pitää nopeasti noihin isoihin nousuihin lähdettäessä, niin pitää saada Brune kiinni. Ja tämä alku on tällaista helppoa ja Brune on kyllä hyvä menemään näitä ja Ranskan huolto on ollut hyvä, että nyt on sellainen paikka, jossa niinku tuohon Bergerin peesiin pitäisi päässä, mutta se näyttää kyllä nyt vielä tässä vaiheessa huonolta, että ihan tuota eroa. No kyllä nyt periaatteessa Kaisa kyllä tulee siihen iholle melkein. Hyvin heittää Kaisa suksia liukuun. Näkee siinä edellään tuon lila-keltaisen Ranskan asun ja lähes koko punaisen Norjan asun. Mäkäräinen on kirkastamassa näitä maailmanmestaruuskisoja, jotka herra paratkoon eivät ole parhaalla mahdollisella tavalla sujuneet. Hän on kirkastamassa sitä maailmanmestaruusmitaliin ja se on aivan loistava asia tälle Pohjois-Karjalan liinatukalle. Siellä tullaan ja nyt Mäkäräinen saa tuon kärkikolmikon kiinni Brune Bergerin. Joo, kyllä nyt on kolmikko on ratkaisee nämä mitalit ja Kaisa tulee siihen Bergerin rinnalle. Ja Kaisa hyökkää Bergerin rinnalle, näin. Hän on noussut kakkospaikalle, on kiinni tällä hetkellä hopeamitalissa. Tuura Berger menee keulassa. Pitää muistaa, Berger kukisti Domrachevan normaalimatkan loppukirissä ja on raudanluja taistelija, on äärimmäisen kova taistelija. Ja nyt Kaisa Mäkäräinen kyllä saa näyttää ne kaikki taitonsa ja kykynsä ja voiman rippeensä taistellessaan tätä pinkovaa norjalaista vastaan tällä viimeisellä 2,5 kilometrin lenkillä. No, mutta kyllä on kova Bruneekin, että tuossa alkukaudesta Brune hävisi hiihtovauhdissa tällaisilla, sanotaan, että 10-15 olevilla matkoilla niin pitkästi toista minuuttia. Hän on nostanut kyllä valtavasti hiihtovauhtia. Pelle Lindelin hymy on siinä herkässä, kun Mäkäräinen iskee rinnalle, nousee ykköseksi, menee Bergerin ohi tässä kumpareessa ja sitten tullaan laskuun. Se oli hyvä paikka, kannatti nousta tässä ykköseksi ilman muuta. Mäkäräinen, Berger, Brune, siinä kolmikko. Tämä kolmikko ratkaisee maailmanmestaruusmitalit tänään Ruhpoldingin vesisateessa ja enpä ole emppurättöä nähnyt juoksevan koskaan noin kovaa kuin tässä vaaleanpunaisissa housuissaan. Mies pistelee tuolla ja kannustaa Kaisa Mäkäräistä loppuun asti. Nyt alkaa se kilometri, jolla Kaisan pitää pystyä tämä kisa ratkaisemaan. Missä tapauksessa tuosta viimeisen nousun päältä maaliin, niin siinä Kaisa joutuu kyllä näille molemmille taipumaan. Ja nyt Berger tietää, että tämä on myös hänen mahdollisuutensa. Tuo Bergerin hillittömän kova isku, kova tahti, kova rekvenssi, niin kuin Jarmo mielellään sanoo. Se on kyllä rautaa, mutta ei anna Mäkäräinen periksi. Eikä anna myöskään Brune periksi. Metri on tullut eroa, kyllä on Bergerin lyönti tällä hetkellä kovaa. Kaisa painaa aivan hillittömästi, mutta hiukan liian eteen painuu tuo kumarus. Siinä on 1,4 sekuntia Bergerin etu, kun Mäkäräinen on kannassa, mutta Brunehen on saman verran eroa. Eli Mäkäräinen on kiinni tällä hetkellä hopeamitalissa ja kyllä vetävät huoltajat aivan hilvittä. Anatoli Hovantsev siinä vielä kannustaa Mäkäräistä viimeiselle kilometrille, mutta oli kova Bergerin isku tuohon mäkeen. Joo, kyllä Bergerin suorituskykyisyys on aivan valtava tuolla kilpailun loppupuolella, että niin kuin sanoin, niin häntä on niin kuin käytännössä viimeisellä kierroksella mahdoton voittaa. Siinä se ratkaisu taisi tulla. Bergerillä on 10 metrin kaula Mäkäräiseen. Bruneet pysyy vielä Mäkäräisen takana. Takana taistellaan sitten enää hyvistä sijoituksista. Tiina Backman on 4. Siinä tulee Olga Zaitseva, joka on 5. Ja tässä menee jälleen Tuura Berger. Vilkaisee sieltä kainalon takaa, missä tulee Mäkäräinen. Siellä hän tulee, mutta Marie-Laure Brune on vaarallisen lähellä. On kovin vaarallisen näköisenä. Kaisa on kovin väsyneen oloinen, mutta kyllä se on Bruneellakin pakko olla väsynyttä, koska kohta on 12 kilometriä pistelty ja sieltä käännytään viimeisen kerran laskuun tänne stadion alueelle. Mäkäräinen edellä, Brune perässä. Maailmanmestaruus kyllä menee Tuura Bergerille ja se on toinen näissä kisoissa, joten kaiken kaikkiaan Bergerille myös toinen maailmanmestaruus koko urallaan. Ei mahda tälle
norjalaiselle sisupussille ei mahda tänään mitään. Ei, se on selvä peli. Nyt tietysti tärkeää olisi, että uskaltaa laskea ton laskun. Mutta Brune mennyt jokaisesta. Kyllä, Brune meni Kaisan ohi, mutta tämä mäki, tämä on ratkaiseva. Nyt pitää Kaisalta löytyä, sieltä pitää löytyä sellainen paukku, että Brune kukistuu. Berger menee menojaan, maailmanmestaruus on mennyt käsistä, mutta hopeasta taistellaan tällä hetkellä kynsin hampain Kaisa Mäkäräisen ja Marie-Laure Bruneen kanssa. Vielä Mäkäräinen takana, ehkä se kannattaakin pysyä tässä ja sitten loppusuora taisteluun ottaa se hopeakamppailu. Berger voi huokahtaa, maailmanmestaruus on hänen. Joo, nyt ei pysty yhtään jättämään etäisyyttä tuossa laskussa, jos mielii hopeamitalista taistellaan. Pakko laskea peesissä ilmatyhjössä ja pyrkiä sitten hyökkäämään, jos siihen on mahdollisuuksia tuossa lopussa, mutta kyllä tuossa eroa tulee. Kaisa ei uskalla millään laskea tuohon lasku. Pronssia tulee. Näin sanoo Jarmo Punkkinen, Kaisa Mäkäräisen valmentaja, kun Norjan Ture Berger liuuttaa suksiaan joko maalisuoralle. Hän ottaa toisen peräkkäisen maailmanmestaruutensa. Normaalimatkalla tuli ensimmäinen ja nyt sitten tässä yhteislähtökilpailussa tulee toinen. Berger on hetkisen kuluttua maalissa ja takaa sitten tulevat Marie-Laure Brune, Ranska ja Kaisa Mäkäräinen, Suomi taistelemassa himmeimmästä mitalista. Ja niin siinä käy, että Brune sen hopean ottaa ja näin Bruneelle toinen hopea näissä kisoissa. Ja sitten Kaisa Mäkäräinen on maalissa, kruunaa nämä kisat MM-pronssimitaliin yhteislähtökilpailussa. Tämä oli hieno juttu. Tämä kruunasi oikeastaan nämä kisat ja näytti sen, että Kaisa Mäkäräinen huolimatta vähän huonoista sijoituksista aikaisemmilla matkoilla kuuluu ehdottomaan maailman parhaiden naisampumahiihtäjien eliittiin. Kyllä oli loistava taistelu ja hyvä nousu sieltä huonoilta sijoilta tähän mitalikantaan. Ja sieltä tulee sitten Saksan paras tänään. Hän on Tiina Bachmann, sijoittuu 4. Häviää Bergerille reilut 42 sekuntia. Ja sitten Daria Domracheva ja Olga Zaitseva hyvin rinnakkain. Domracheva kuitenkin ensin, sitten Zaitseva on 6. Häviää Bergerille 56 sekuntia. Sitten Ranskan Doran Habert on 7. Vita Semerenko Ukrainasta 8. Anastasia Kuzmina 9. Ja sitten Puolan Weronika Nowakovska-Ciemniak on 10. Ja Mari Laukkanen on 28. Hänellä on kaiken kaikkiaan 5 kierrosta. Ja sitten Kerekovaa Slovakiasta, kun maalialueella komeaa juhlintaa tällä hetkellä. En ollut ihan varma Ansi Nybergin komennoista. Saammeko Kaisan haastattelun jopa tähän suoraan lähetykseen? Näin, siellä Anssi tuttuun tapaan, jämäkkään tapaansa ilmoittaa, että täällä ollaan ja viihdytään kukitukset ja todennäköisesti saadaan Kaisan haastatteluakin tähän suoraan lähetykseen. Kyllä tämä Jarmo, kyllä tämä kruunas nämä maailmanmestaruuskisat. Jaksettiin me uskoa vielä tänä aamuna, pohdimme sitä, että uskoa riittää vielä, että tämä on se päivä. Kyllä tämä valmentajallekin tuntuu hienolta tämä mitali. Vaikka muuten kisat ovat menneet alakanttiin, mutta on tämä hieno juttu. No kyllä, tietysti mitali maistuu aina. Joo, se on komeaa. Kyllä se oli hieno kilpailu. Posket hehkuu kilvan meillä Jarmon kanssa täällä selostuskopissa. Niin hienoa on jälleen olla suomalainen ja seurata Kaisa Mäkäräisen suorituksia näissä kansainvälisissä ympyröissä. Edellisvuonna tietysti maailmanmestaruus kruunasi kaiken, mutta kyllä tuo pronssimitalikin, kun olosuhteet ovat olleet vaikeat, niin kyllä se hyvältä tuntuu tällä hetkellä. Jäähän taakse aivan mieletön määrä, aivan huippunaisia. Ja kyllä Kaisa sen taktiikan teki, mikä hänen piti tehdäkin. Piti yrittää, kyllä sitä yrittää. Joo, sitä maailmanmestaruutta. Hän olisi voinut peesailemalla ehkä säästää voimiaan. Niin ja sillä tavalla niin kuin pelata tavallaan hopeaa, mutta kyllä tuo oli ainut oikea taktiikka yrittää hyökätä ja panna kaikki peliin. Ei yrittänyt tai yleensä laiteta. Joo, tällä erää vaan Tura Berger ja Marie-Laure Brune olivat parempia. Kaikilla 1 sakkokierros tässä kilpailussa. Berger otti sen 3. paikalla, Brune ja Mäkäräinen sitten tällä viimeisellä ampupaikalla. Tiina Bachmannin suoritus tänään on muuten erinomainen. Hän oli 4. tänään, 2 sakkokierrosta. Ja en vieläkään tuota Bergerin loppuvetoa niin korostaa ehkä liikaa. Se on kyllä
Se on kyllä aivan uskomaton tuo suorituskykyisyys viimeisellä kierroksella ja näkee miten jalka on tuore Kaisan jalkaa verrattuna, että hän pystyy niinku työskentelemään, harppaamaan pitkän askeleen, pysyy tuolla alhaalla koko ajan ja jalka terävänä. Kaisalla on paljon vähemmin, tuo jalka tekee työtä ja menee ylävartalo hyvin vahvasti eteen roikkuen, jolloin se on vielä jaloilta pois se ylävartalon massa, kun sitä ei jaksa enää jaloilla painaa, niin noin yleensä virheellisesti lähtee hiihtämään. Sanoisin Veikko Huovista ihailemaani kirjailijaa siteeratakseni, mutta en sano sitä, koska on paljon lapsia varmaan televisioiden ääressä, eli tuo Bergerin meno viimeisellä kierroksella on S.P. Lillinen. Käytän tällaista. Se nähtiin normaalimatkalla. Domracheva taipui. Ei, vaikka on aivan loistava hiihtäjä, niin ei pystynyt Bergerille. Hän kaivaa viimeisellä kilometreillä sellaisen vimman itseensä, että häntä on todella vaikea voittaa. Kyllä. Mari Laukkanen tänään 28. Ero kärkeen 4 minuuttia 29 sekuntia. 5 sakkokierrosta. Kyllä Marilla tämän ampumisen kanssa on nyt tekemistä aika paljon. Eli kyllä he Virtasen Mikon kanssa joutuvat pohtimaan jonkin verran, että mikä sen ampumisen kanssa on. Hiihtäminen tuntuu sujuvan hyvin. Makuammunta on aika hyvä ollut tänä vuonna. 80% tarkkuudella, eli samoissa Kaisan kanssa makuu. Toki Kaisa on viime vuodesta tullut taaksepäin. Pystyammunta on Marilla se akilleen kantapää tällä hetkellä. Tänään kuitenkin maku meni huonommin. Kyllä, niin on, näin on. Yleensä tuossa tällaisessa yhteislähtökilpailussa niin ryhmässä on pakko hiihtää ja siinä ehkä tulee siihen omaan tasoon nähden vedettyä pikkusen liikaa ja sitten niitä kierroksia napsahtelee. Mutta harvoin on Mikelä Pontsa ottanut 4 sakkoa 4 ammunnan kisassa, että näkee, että hänen terveystilanteensa ei ole varmaan paras mahdollinen, koska viesti jätti eilen väliä tänään 29. Näin, kyllä se. Ja Domracheva tänään vasta 12 ero kärkeen. 5 sakkoa. Niin 5 sakkoa, joo, ja ero kärkeen minuutti vaan. Ja Noiner 15, 6 sakkoa. Joo. Et jotenkin tuntuu, että heidän paukkunsa menivät tuohon 2 ensimmäiseen kisaan, kun se normaali matka oli heille vaikea ja myös sitten tämä yhteislähtökisa. Mutta kyllä tuo hiihtovauhti heillä on ihan uskomattoman hyvä, että jos vielä katsoo noita kisa-analyysejä tuosta noin, niin ilman muuta siitä löytyy ne kaksi nopeinta hiihtäjää. Että onhan tässä kieltämättä nyt hienoa istua tässä kopissa, kun ne aikaisemmat kisapäivät sieltä aivan maaliskuun alusta ovat olleet vähän alavireisiä ja fiilistä on haettu jo kaikella tavalla ja hienosti se Kaisalle löytyi tähän viimeiseen rypistykseen, jossa hän otti maailmanmestaruuspronssia. Nyt Mäkäräiseltä löytyy sitten kaikkia värejä näitä maailmanmestaruusmitaleita. Voittihan hän tuo maailmanmestaruuden taka-ajokilpailussa, oli silloin pikakilpailun toinen. Yhteislähtökilpailussa jo 4. jäi Bergeristä pronssista viime vuonna 10 sekuntia ja nyt sitten hän on myös pronssia tästä yhteislähtökilpailusta. Noita pelkästään hiihtoaikoja, puhtaita hiihtoaikoja, joista penkka-aika on otettu pois, niin Domracheva on nopein, 16 sekuntia nopeampi kuin Noiner. Ja Kaisa on hävinnyt 47 sekuntia Domrachevalle ja puolisen minuuttia Noinerille, että tässä näkyy se näiden 2 huippukuntoisen hiihtäjän vauhti tällä hetkellä, että he on kyllä ladulla ylivoimaisen nopeita. Mutta kyllä tänään Kaisa näytti, että se ampuminen, hän osaa ampua. Kyllä, nimenomaan se on tiedetty aina, mutta tämä on niin ihmeellinen laji, se itseluottamus on niin tärkeä tekijä ja kyllähän Kaisa tunnusti kisojen aikana, että paineita näissä kisoissa on ollut enemmän kuin aikaisemmin ja viime vuonna ehkä siellä Hantti-Mansiskissa ei ollut myöskään sitä, oltiin kaukana, ei ollut niinku median paineita eikä muitakaan niin paljon ja pystyi vähän enemmän rauhassa tekemään ja ei silleen ollut ne paineet, ei ollut iholla täällä, sitä sählinkiä on ollut koko ajan paljon enemmän ja Kaisa ei ole tottunut siihen vielä. Tässä sitten kuvassa vilahtaa nuo
yhteislähtökilpailun kokonaiskisan tulokset. Mäkäräinenhän siinä ei ole tällä kaudella tätä kilpailua lukuun ottamatta kovin korkealle sijoittunut, joten hän sijoittuu tuossa normaalimatkan kapissa kakkoseksi Helena Ekholmin kanssa. Nyt kuitenkin Olga Zaitseva oli sen verran korkealla, että Mäkäräinen ei kyllä Zaitsevaa ohita kokonaispisteissä. Siinä hänet tulevatkin, eli siihen jäi vielä, onko siinä 6 pistettä? Kyllä, 6 pistettä on Mäkäräisen ja Zaitsevan ero, kun Neuner johtaa, Domracheva, he ovat selvästi karussa. Niin ja Berger vie kyllä kolmannen paikan, että vaikka 3 kisaa on jäljellä, niin kuitenkaan nämä kaikki on niin kovakuntoisia hiihtäjä Kaisan edellä, että Zaitseva on ainoastaan teoriassa ohitettavissa. Joo, kyllä, näin se on. Tässä lähikuvaa sitten McLaren. Tai käytännössä, teoriassa enemmän, mutta käytännössä. Nyt pakko kysyä sinulta, Jarmo. Tiedän, että keskustelit eilen aika pitkään Kaisa Mäkäräisen kanssa puhelimessa. Kohteliaasti siirryin sivumpaan, etten kuulisi sitä keskustelua, mutta avaa vähän. Mikä oli se asia, millä Kaisaa tähän kilpailuun ja sitä keskittymistä haitte? No, Kaisahan on hyvin sellainen varovainen aina tavoitteissaan ja kun eilen viesti sujui suhteellisen hyvin, niin hän sanoi, että älä ottele liikaa. Mutta se, että niin kuin sanoin sitä, että sun pitää tehdä se kisa itsellesi, eikä muille. Tässä nimenomaan se viisasten kivi tämän päivän kilpailuun. Kaisa Mäkäräinen pystyi ajattelemaan tilanteen niin, että hän kilpailee tänään itselleen, ei läheisilleen, ei sponsoreilleen, ei valmentajalleen. Tämä oli Kaisa Mäkäräisen päivä. Tässä kunnossa, tässä hiihtokunnossa hän pystyi maailmanmestaruuspronssille. Ja se on se, mitä Kaisa Mäkäräinen tällä hetkellä tuolla maailman huippujen keskellä on pystynyt saavuttamaan. Ja se on hieno asia. Tälle naiselle ei toki tänään, ei voitu mitään. Tura Berger nousi 2 kultamitalilla kyllä todella rajusti haastamaan kisojen kuningattaren tittelin Darja Domrachevalta ja Magdalena Neunerilta. Toki Bergerillä tietysti nuo 2 ensimmäistä matkaa sijoitukset oli 6. ja 4. Eli kokonaissijoitukset Bergerillä on niin paljon kovemmat näissä kisoissa, että olen valmis julistamaan hänet kisojen ampumahiihto kuningattareksi. Ja Berger on voittajatyyppi, että hänellä on, kun katsoo noita palkintokorkesijoja, niin hänellä on valtava määrä ykkössijoja, että kun hän on niin kuin tavallaan siinä kärkikahinoissa mukana, niin hänelle on taipumusta voittaa se kilpailu. Ja tässä sitten mitallitilasto. Norja 4 kultamitalilla siirtyy jälleen Ranskan ohi. Ranskalla toki mitaleita enemmän, mutta kultaisia Norjalla enemmän. Ja Suomikin nousi mitalitilastoon 8. Ukrainan ja Tsekin kanssa tuolla 1 pronssilla. Viimeisenä päivänä, viimeisellä mahdollisella hetkellä Kaisa Mäkäräinen nosti Suomen jälleen tälle listalle. Ja katsokaapa, Venäjällä vain 1 pronssi enemmän. Ja mitalitilastossa niin Slovenia on ehdottomasti yllätys. 2 mitalia näistä kisoista, kultaa ja hopeaa. Ja sitten Venäjä on toinen yllätys. Vain 2 mitalia. Ja pronssisia nekin. Joo, ja heillä on ollut todella hyvä kaus sekä miehissä että naisissa. Että varmaan siellä pohditaan kovasti sitä, että missä täällä on epäonnistuttu. Viime kaudella Anatoli Hovantsev, joka nykyään vaikuttaa Kontiolahdella, sai jo potkut kisojen kestäessä ja siellä puhdistettiin valmennuskuviota aika rajusti, kun tuo menestys oli vaatimatonta. Se on vielä vaatimattomampaa nyt. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Niin ja sitten, siihen en ota kantaa. En usko, että Pihler kuitenkin on otettu luotsaamaan joukkueen Sotsiin asti ja näin tulee varmasti tapahtumaan. Mutta miesten puolella varmasti pohditaan sitä, että mikä oli kunnon ajoituksen tilanne tänä vuonna ja onko sitten huoltopuolella jollain tavalla möhlitty, että ei oltu ihan ajan tasalla täällä. Mutta myöskin pakko sanoa se, että Ruotsin menestys näissä kisoissa on ollut kyllä hieno. Ruotsilla tänään ei ollut hyvä päivä, mutta tässä naisten kilpailussa, mutta miehissä 2 mitalia ja kokonaismitalimäärä todella kova, että Staffan Eklund, Marko Laaksonen voivat olla kyllä tyytyväisiä. Jonas Johansson
tässä talven aikana pikkusen, kun Ekholmillakaan ei kaksisesti kulkenut, niin muutama sana vaihdettiin tuossa kauden mittaessa Laaksosen kanssa. Ja hän tunnusti, että kyllä tässä pikkusen pupuja pöksyissä on, kun lähestytään kauden tärkeintä Jarkko siinä oli kuvissa myöskin tuohon viimeisissä nousussa. Eli Jarkko Siltakarpi, Kaisa Mäkäräisen avokumppani, kihlattu, näin sanottakoon se niin kuin se asia on. Kyllä on norjalaiset iloisia. No, kyllä Norja on huikea ampumahiihtomaa, siitä ei pääse mihinkään. Niin, oikeastaan tuosta vielä palataan lyhyesti yhteislähtökilpailun maailmancupin kokonaistilanteeseen, niin Mäkäräinen on 7. Hän vie vaan pisteellä Zaitsevalle ja 3 pisteellä Ekholmille tämän. Sen hän vie Domracheva ylivoimaisesti 190 pistettä. Berger nousi kyllä tämän päivän suorituksellaan kakkoseksi. Näin on, kaikki valmiita tämän kilpailun päätöskukitukseen. Eli no siellä vielä suksien kanssa vähän sählätään ja siinä Berger saa tuoreen suksiparin käteensä. Ja gold medalist and IBU world champion Tora Berger from Norway. Yhteislähdökilpailun voittaja Ruhpolding 2012. Tora Berger, Norja, 30-vuotias kokenut taistelija, näytti jälleen kerran, että häntä on vaikea voittaa viimeisillä kilometreillä, jos yhtä aikaa matkaa lähdetään. Tänään voittoaika 35.41,1 sakkokierros hänelle. Uran toinen maailmanmestaruus. Hopeamitaliin menee Ranskaan. Marie-Laure Brunet, 23-vuotias. Pitkä ura edessä, oli jo olympiapronssilla takaa, jossa 2 vuotta sitten myös täällä normaalimatkan hopeaa. Ja sitten pronssimitali. Bronze medalist from Finland, Kaisa Mäkäräinen. Pronssimitali menee Suomeen 29-vuotiaalle Kaisa Mäkäräiselle. Se on hänen toinen maailmanmestaruus tai 3. maailmanmestaruusmitalinsa ja ensimmäinen pronssimitali. Katsokaa tätä naista. Siinä on loistava suomalainen urheilulähettiläs maailman turuille ja pronssia maailmanmestaruuskisoissa 2012. Tätä emme ihan jaksaneet uskoa, mutta toivoimme, että päivä kirkastuu sateesta huolimatta ja näin se tapahtui. Päivä oli hieno. Kaisa Mäkäräinen nousi kun nousikin näissä maailmanmestaruuskisoissa mitalli pallille. Usko on ollut kovilla sateessa ja auringossa, kun kisoja on täällä Ruhpoldingissa käyty. Nyt kuitenkin, vaikka sitä mestaruutta ei tullut, mitä siellä sydänalassa pikkuisen toivottiin tietysti ennen, mutta ne Kontiolahden kisojen, pakkaskisojen jälkeiset sairastumiset veivät ehkä sen parhaan terän tältä Pohjois-Karjalan liinatukalta, niin sitä taustaa vasten niin suoritus on hyvä. Puhtaalla ammunnalla olisi tullut voitto. Aivan. Mutta ei jossitella. Ei jossitella. Siitä lähdetään, että ensi kaudella hiihtovauhti pysyy vähintäänkin samana, Jarmo, ja ampumasuoritukset paranevat. Näinkö lupaat? Ne. Pitää kysyä Kaisalta. Mutta kaikkesi teet? Kyllä, totta kai. Näin. Pikkuhiljaa tässä lähetyksessä alkaa, näette täältä näitä kauniita hidastuskuvia. Me lopetamme täältä selostamosta tällä erää ja maailmanmestaruuskisoissa palaamme sitten ääneen vastaan vuoden kuluttua Novemestossa, mutta maailmancup jatkuu tietysti seuraavana viikonvaihteena heti Hanti Mansiskissa, mutta nyt selostamo huokaisee ja vaikenee.